tuossa vähän jotenkin tommonen kiireinen aamu, tai no, ei nyt voi sanoa niinkään semmonen kiireinen, mutta oli paljon semmoista silpputyötä, tiedätte, että pitää monta eri juttua tehdä. Niin nyt on sitten kiva vähän rentoutua timanttityön ja hei sinun seurassa. Ja mulla on nyt siis joku kynäkin valskasi, niin mulla on sormet musteissa, mutta ei se haittaa. Timanttityö on tosiaan edelleen vaiheessa ja mä leväytin äsken nämä timantit tähän pöydälle, kun en huomannut, että pussi oli auki. Ne on nyt tuolla. Ja niitä timantteja on siellä ja täällä, mutta jos nyt suuri osa olisi laitettu. Ajattelin jatkaa taas täältä alareunasta. Täällä olisi ainakin R-kirjainta ja E-kirjainta. R on myös täällä aika paljon. E:tä olisi sitten täällä ylempänä. Sitten täällä on numero 4. Tuolla on vähän 4. Mä tykkään tehdä näitä pieniä alueita. Tytär ei meinaa millään haluta uskoa, että mä tykkään tehdä pieniä alueita. Se on monta kertaa kysynyt, että tykkäätkö tehdä pieniä vai isoja alueita? Ja mä oon pieniä. Mä tykkään tehdä isoja. Mutta sehän on sitten, että hän voi tehdä ihan isot ja minä pienet, niin kumpikin saa tehdä sitä, mitä haluaa. Elikkä numero 4. 1, 3, QRS. Niko L. 6, 7. A, B, C, D, E, F, G. Onko 4 jo aloitettu? Eihän toi voi olla 4. Eikö se on O-kirjain? B, 4. Okei. Eli 4 on jo joskus aloiteltu. Ja nyt jatketaan 4. Näitä onkin aika paljon näitä 4. Joitakin on tosi vähän, niin kuin vaikka 6 on paljon vähemmän, tuo punainen tuossa. Niin tätä siis on tullutkin aika paljonkaan. Tää on 4. Ei se mitään, mä aloitan tekemään näitä täältä. Ja nyt kun mä tarkemmin katson, niin täällä on ihan hirveästi tätä 4 vielä. Miten mä äsken huomaan? Tää on vissiin ihan käyttämätön. Tää laitetaan tähän kuitenkin. Okei, sitten tuli keskeytys, mutta nyt voin jatkaa. Eli otetaan tästä tätä mömmyä. Kai siitä tuli. Eiköhän. Ja sitten nyt aletaan napsimaan 4. Joo. No niin. Ja siitä lähtee. Onkin ollut vähän taukoa tämän tekemisessä. Mä jätin tän tähän keittiön pöydälle, että voin vielä kuvailla, kun
näitä napsittelen tänne. Mutta sitten tässä on tosiaan nyt vierähtänyt aikaa. Niin. Sitten mä rupesin miettimään, että enkä mä viimeksikin tehnyt tän nelosta. Siis tässä on tosiaan mennyt aikaa, niin ihan hyvin voi olla, että mä oon viimeksikin tehnyt nelosta. Mä en enää muista. Mutta luultavasti en. Mutta joo. Nämä on tosi kivoja nämä timanttityöt ja palapelit. Mutta sitten ne vie tilaa tästä meidänkin keittiön pöydältä. Niin aina sitten sen aikaa, kun niitä tekee. Mut ei se haittaa. Meillä on liian iso keittiön pöytä suhteessa meidän asunnon kokoon. Niin sillä ei ole niinku... Mikä tuo? Ei siinä ole mitään, se voi tekee. Toi mölmö tuli. Okei, niin ei ole mikään semmonen pikkupöytä, että ei sitten mahuttaisi tässä istumaan. Mutta kyllä se silti aina vähän tuo sellaista sekasortoista fiilistä, kun on ylimääräistä tavaraa pöydillä. Niin kuin meillä ei muuten sitä on. Mutta joo. Ei se mitään. Nyt sitten tätä taas tässä edistän. Ja meillä on tosiaan 6 hengen pöytä. Ei nyt sen isompi kuitenkaan, mutta tää on tämmöstä. Siis meidän ensimmäiseen taloon ostettiin tämä aikoinaan ja sitten kun muutettiin tähän pienempään, niin tää oli jopa myynnissäkin. Ja sitten meillä oli toinenkin ruokapöytä ja sekin oli myynnissä, mutta vissiin mulla oli vähän liian iso hintapyynti. Kukaan ei halunnut ostaa minun ruokapöytiäni. Niin oltiin sitten 2 pöydän loukussa. Ja no mä siis tykkään tästä pöydästä tosi paljon. Ja sit kun mulla on se mun järvenranta hirsitalo, niin mä kyllä haluaisin tän sinne. Mut sitä nyt ei niinku oo vastata vielä kun mun ajatuksissa. Niin nyt mennään Niin, tää on ihan niinku täyspuinen. Hyvä pöytä. Tosi jämäkkä. Niin tykkään tästä. Mutta tähän tilaan tosiaan vähän pieni. Ei pieni kuin iso. Mutta ehkä mä nyt kuitenkin tän kanssa pärjään. Tai siis me täällä kaikki pärjätään. Joo, semmoista pöytäasiaa tähän hetkeen. Äiti tosiaan toi vähän satoa. Tuossa hän toi pullaa. Hyvää satoa pullaa. Siis mustikkapullaa oli tehnyt, niin toi niitä. Ja sitten hän toi muikkuja. Hän toi mustikoita monta pussillista. Niitä on nyt niin paljon, että hän niitä paljon, tai he isäni kanssa paljon poimivat. Ja lapseni syö niitä sitä mukaan, kun niitä poimitaan. Ja itsekin olen syönyt, vaikka olen monena vuonna ajatellut, että olen ainakin näin syksyllä allerginen mustikalle. Tänä vuonna olen syönyt vaikka
vaikka olen joskus ajatellut, että olen allerginen, koska iho on muutenkin kamala. Viime viikolla tein sellaisen muutaman päivän puhdistuskuurin, että en syönyt kuin kasviksia tai kananmunaa tai oliko jotain lihaakin joskus ja kaurapuuroa ja en tiedä alkoiko iho vähän puhdistumaan, koska ainahan kun on puhdistuskuuri, tai en tiedä aina, en ole ammattilainen tässäkään asiassa, niin en osaa varmaksi sanoa, mutta keho, siis kun tekee jonkun puhdistuskuurin, no tuo nyt ei varsinainen puhdistuskuuri edes ollut, mutta kuitenkin, että en syönyt niitä jauhoja enkä sokereita enkä maitoa, niin jos tekee puhdistuskuurin, niin sittenhän monesti iho menee huonompaan kuntoon, kun se niin alkaa puhistaa kehoa ja ne epäpuhtaudet tai mitkä lie, niin tulevat monesti juuri ihon kautta sitten ulos. Niin minulla oli viime viikonloppuna tuossa ihan hankala olla, kun oli niin hankala iho, mutta se nyt on ollut muuten, mä en tiedä. Anyway, niin nyt en sitten laita myöskään mitään rasvaa, niin olenkin täällä kameran sivussa vähän piilossa, kun iho on huonona. Joo, no nyt se on tosiaan vähän rauhoittunut, mutta aloitin taas maanantaina vähän, tai jatkoin sitä, että syön vain kasviksia ja lihaa ja näin, että en niitä jauhoja ja niitä ja sokereita ja maitotuotteita. Mutta nyt mä tosiaan sain pullaa. Se on kyllä jännä. Aina jos yrittää tehdä ruokavaliomuutosta, viimeksi kun ajattelin, että voisi vähän puhistella, niin mies sai monta pussia karkkia. Ja no viime viikko meni ihan ok, mutta nyt sitten kun jatkan, eilisen olin taas skarppina, niin nyt sitten tässä odottelen, että keittelin kohta itselleni oikein maitokahvit ja syön mustikkapullan. Joo. Enhän minä osaa kieltäytyä, jos minulla on jotain tarjotaan. Sen verran tämmönen ruoka-aine, ruokahäiriö. Joo. No niin, mutta siis, jospa tämä tästä joskus helpottaisi tämän ihon kanssa. Kyllä mä uskon. Mennään johonkin iloisempiin aiheisiin. En vielä ole keksinyt, mikä se voisi olla. Mutta mitä sulle kuuluu? Syksy on ihanaa aikaa kaikille uudelle, niin kuin, tai vanhan herättelemiselle. Ja tarkoitan nyt siis harrastuksia. Monesti alkaa monet harrastukset taas syksyllä. Ja itsekin olen haaveillut siitä kuntosalilla käynnistä. Mutta toistaiseksi se on haave, kun viime talvena tytär kävi voimistelutreeneissä ja samalla minä sitten, ne treenit oli lähellä kuntosalia, niin oli sillain helppo käydä. Mutta nyt kun hän ei enää harrasta sitä, niin pitäisi niinku asteista tehdä lähteä salille. Niin en ole saanut vielä aikaiseksi, mutta on
2 viikkoa sitten tehnyt kotitreenin. No lenkillä on käynyt ja semmoista sitten, mutta ei se ole. Mutta ehkä tällä viikolla, jos tuo nyt iho ei ihan kamalaa ole, niin käydään tyttären kanssa tai poikakin, jos haluaa lähteä, niin uimassa. Uimahallissa. Niin tuolta. Saatais se sentään käynnistettyä, että kerran viikossa käyty sitten uiskentelemässä, kun sitäkään ei ole vielä saatu aloitettua. Joo. Mut pikkuhiljaa hyvää tulee. Tässä vissiin päättää joku päivä, milloin siellä salilla tulisi mentyä, kun sit mä joskus keksin, että no nyt vois, mutta justiin söin ja sitten kun on vähän aikaa oottanut, että ruoka sulaa, niin ei sitten enää jaksa. Ei kai kellään muulla varmaan ole tämmöisiä. Kun meillä on uusi kuntosali tuossa meidän vieressä, mutta kun mulla on sinne vanhaan vielä 40 käyntikertaa jäljellä. Mä ostin silloin aikanaan e-passeilla niitä ja sitten olen aina jatkanut. Tai jotenkin se oli, että jos niitä sitten osti lisää ennen kuin ne meni vanhaksi, niin sitten se jatkui se niiden käyttöaika. Niin. Tässä nyt vaan päättää. Siitähän se onkin, että päättää ja tekee. Joo. Mutta. Joo. En mä, että siis täällä ei ole mitään selitystä, eikä mitään hyvitystä, ei niinku. Jos mä löntystelen aamulenkillä tuolla, kun tänäkin aamulla oli jotenkin tosi vaikea herätä. Kun toissa ilta meni myöhään, kun tuli se Cast Away tuuliajolla elokuva. Ja aloin sitä mukaan katsomaan. Tuliko se 3 vai 4? Niin sehän kesti melkein puolille. No okei, vissiin 11:30 melkein. Ja aamulla sitten heräsin 6. Niin eilen iltana, kun alkoi Mahjusseli Morsian, minun lempiohjelma elämässä Mahjusseli Morsian. Niin hyvästi jaksoin sen katsoa ja sitten kun se loppui, niin sammuin kuulosti saman tien. En jaksanut edes valoja melkein laittaakin. Niin tänä aamunakin oli sitten vähän vielä hankala nousta, niin piti lähteä tuonne kävelylle. Sitten. Niin. Sitten siinä tuli naapuri. Mä olin tuolla metsässä ja siellä juoksi sitten poro. Ja sitten siinä oli naapuri koiran kanssa ja se koira halusi, se on semmonen, onko se Karjalan karukoira, niin halusi sitten mennä tapaamaan sitä poroa vähän niin kuin lähemmin ja se mies siinä sitten oli ja se, että oi kun nykäisi, että kävi ihan niskoihin kipeästi, että niin raju liike siinä yhtäkkiä tuli. Niin sit kun mä tosiaan siinä näin sen miehen ja ohitettiin toisemme, niin 2 syytä, miksi kävelin puolet matkastani nopeammin. Niin toinen oli se, että kun mä oon nähnyt, kun se mies kävelee, niin hän kävelee hyvin reippaasti aina. Niin tuli semmonen, että no pitää katsoa, että mullakin vähän pistää enemmän vauhtia tähän masinaan. Ja toinen oli se, että kun me oltiin niinkö ne ympyrät, mä menin tätä metsäpolkua täältä ja hän meni täältä teitä pitkin. Sitten me kohdattiin täällä, niin mä ajattelin, että se tulee sitten
tässä on meillä sellainen toinen risteyskohta, mistä me joudutaan kävelemään niin samaa tietä vähän matkaa. Että mä menen tänne kotiin ja se menee tonne kotiin. Niin että on kiusallista kävellä sitten, niin kun me on jo kerran nähty ja tervehditty täällä, niin sitten niin vielä uudestaan siinä, että jos niin sattuu käymään, niin kamalaa, niin ajattelin, että mulla on varmaan kuitenkin lyhempi matka siitä, niin jos mä menen vaan reippaasti, niin sit me ei nähdä enää toista kertaa. No, sit mä olin siinä melkein tuossa meidän tien ristauksessa. Niin mä näen, että ei vitsi, tuolta nyt tulee joku ihminen, että onko se nyt se naapuri. Mutta ei se ollut, se oli joku ihan eri ihminen. Ja mä olin, jes, mä pääsin kotiin ihan ehjin nahoin nyt, ettei tarvitse kohdata ihmisiä enempää. Ja kyllä mä tiedän, että muutkin ihmiset ajattelee aina näin. Tällä lailla, että ehkä sekin naapuri jäi sinne jähimään sinne metsään sitten sen koiran kanssa, että me ei niinku vahingossakaan mennä sit yhtä aikaa sitä. Tosi kiusallista joskus kävellä, niinku, joutuu kävelemään vähän niinku yhtä matkaa. Kerran mä olin niin rohkea, että meillä on tässä toinen naapuri, se on semmoinen vanhempi rouva. Täytti just 93 ja hän kävelee tosi paljon. Pitkiä lenkkejä saattaa käydä tuolla kylälläkin jossain kerhossa. Ja kerran sitten näin, kun olin tulossa kaupasta tai jotain, niin hänet tuossa kävelemässä ja mä, että ei voi olla totta. Nyt jos hän kävelee vähän hitaammin, hän on minua lyhempi ja tietenkin myös 60 vuotta vanhempi melkein, niin no sit mä ajattelin, että kun yksinäinen nainen hän on, ja monesti tulee juttelemaan tossa ja varmaan niinku oottaakin joskus, että tullaan pihalle esimerkiksi, kun oli mun nimipäivä, niin juoksi sieltä melkein sieltä omalta pihalta, kun mä tulin ulos, että hyvää nimipäivää. Niin siis varmaan kaipaa sitä seuraa ja juttukaveria. Niin ihan sillä sitten olisin voinut kääntyä ja mennä eri kautta kotiin, mutta olin niin rohkea ja avulias, että sillä kertaa mä menin siihen viereen ja tervehdin ja tultiin sitten yhtä matkaa kotiin koko puoli kilometriä tai jotain. Ja hän kertoi minulle monenlaisia juttuja ja siitä tuli varmasti meille molemmille hyvä mieli. Mutta uskon, että tämä koiran ulkoiluttajamies ei kaipaa minusta juttuseuraa. En tiedä, olisiko hän kaivannut vähän niinkö apua, kun hän minulle sanoi, että aiku vähän toi niska nyt, kun toi koira vetäisi, että niskaa nyt kyllä vähän otti, mutta sitten se sanoi, että kyllä tää tästä. Niin olisiko hän oikeasti kaivannut siinä vähän niin kuin apua, että en mä tiedä mitä mä olisin voinut tehdä. Mutta vaikka taluttaa sitä koiraa vähän aikaa tai jotain, että hän olisi saanut sitä niskaansa siinä verryttää. No ei varmaan oikeasti, kohan sanoi, kun minä sieltä metsän keskeltä tulin ja kuulin ennen kuin hän näki minut, että hän siellä voivotteli. Ai, oi. Ei ihan noin, mutta melkein. Joo, semmoisia kohtaamisia oli tänä aamuna ja jokin aika sitten ihmisten kanssa. Vanhempieni luona oltiin viime viikonloppuna. Olipa ihana tehdä halkoja. Halanteko on maailman parasta hommaa. Toki meillä on siis rottori, että niitä halkomakoneella, mutta ihan oli nostella niitä raskaita tukkeja ja
saa keholle sitä liikettä siinä. Niin siellä kävin aamukävelyllä. Oli sumuinen aamu ja kävin semmoista metsätietä pitkin. Niin ainakin 3 kertaa olin kuulevinani jotain ääntä sieltä metsästä. Ja yhden kerran ihan selkeästi joku isompi eläin siellä rymisteli. Ehkä poro tai hirvi. Mutta aina pysähdyin kuuntelemaan ja katselemaan, että kenet minä näen. Mutta en nähnyt ketään, että kyllä ne elukat on vielä vähän parempia tämmöisiä välttelijöitä kuin me ihmiset, ainakin parempia kuin minä. Vaikka yritän monesti naapureita vältelläkin. Tai kaikkia ihmisiä. En ihan aina, joskus on joku kummallinen mielentila ja menen tervehtimään, mutta monesti ei ole sellainen mielentila. Tähän ei meinaa oikein enää tarttua. Otetaan lisää tätä vaaleanpunaista mönjää. Noin. Joo. Mut ehkä siksikään nimen sitten on näihin ryhmäliikuntatunneille ilmoittautunut. Mä en tiedä milloin meillä alkaa meidän sunnuntai-lentopallo. Ja se on kivaa, vaikka siellä onkin muita ihmisiä. Meillä on kiva lentopalloporukka. Suurin osa on eläkeikäisiä. Tai tosi monet. Ja sitten on muuten vaan, menisin sanoa, että iäkkäämpiä, mutta sitten mä rupesin miettimään, että minäkin olen vähän niinku, okei, mä oon porukan nuorin, mutta silti, jos siellä on jotain 40- tai 50-vuotiaita, niin mä oon kohta ihan samaa kööriä. Mutta se on aina kiva, kun näkee tommosia urheiluja, tai niinku, ei välttämättä urheilullisia, mutta jaksavia ja iloisia ja tommosia piirteitä. Iäkkäämpiä ihmisiä kuin mitä minä olen, vaikka minäkin olen jo 37. Niin sit jos näkee niinku 20-30 vuotta vanhempia hyväkuntoisia ihmisiä, niin sitä aina ajattelee, että no ei tässä ole mitään hätää niinku vanheta, kun ei se ikä välttämättä näy tai tunnu ihmisillä. Että silloin kun mä olin pieni, niin tuntui, että ne vanhemmat ihmiset, kun oli tyyli jo 5-60-vuotiaana huivit päässä ja köpöttivät menemään, että onko jotain muuttunut vai olinko mä vaan pienenä. Ajattelin, että ne olisi ollut nuorempia, vaikka ne oli oikeasti 100-vuotiaita. Se voi olla niinkin, että mä en tiennyt minkä ikäisiä ne oli, mutta ajattelin, että varmaan aina 30. Ihan ikäloppuja. Joo. Tämmöstä tässä nyt sitten. Mutta tosi hyvä kuntoinen kyllä toi meidän naapurimummo, se tosiaan tämän kuun alkupuolella täytti 93 ja asuu yksin omakotitalossa ja käy tosiaan kävelemässä kaupassa. No pyörällä hän ei enää aja. Ja silloin kun me muutettiin tähän kohta 7 vuotta sitten, niin hän ajoi vielä autolla monta vuotta. Mutta sitten se auto ei ollut mennyt katastuksesta läpi. Hän itse nyt
sanon hassusti, mutta siis hän itse olisi mennyt katsastuksesta läpi, siis tarkoitan sitä, että näkö toimii ja muuta, että olisi voinut vielä ajaa autolla. Mutta auto hänellä oli semmoinen, oliko se vanha Toyota vai Nissani. Niin. Se ei sitten mennyt katsastuksesta läpi, niin se sanoi, että ei kehannut enää sitten alkaa sitä korjaamaan tai laittaa uutta autoa. Että kyllä tää oli nyt tässä ja ihan pari vuotta sitten hän vielä ajoi pyörällä. Mutta nyt sitten sai semmoisen että on 2 rengasta eessä ja 1 takana. Niin hän sen sai ja sitten mulle kertoili tossa, että ei oikein ole sillä oppinut ajamaan, niin minä häntä yritin auttaa, että pii vähän sitä pyörää pystyssä, mutta se oli vähän haasteellista ja hän ei ole nyt enää sitten pyörälläkään ajanut, mutta tosiaan kävelee paljon. Vasta luinkin jotain lehteä, missä oli joku, olikohan se jopa 100-vuotias ihminen, niin kun kysyttiin, mä en tainnut edes lukea sitä juttua, mutta siinä oli semmoinen laatikko, missä oli, että mitä ihmisellä kannattaa, niin miten siinä nyt oli jotain elämän viisauksia kuitenkin, niin sekin sanoi, että pitäisi aina vaan, kun mahdollisuus, niin liikkua. Että varmasti toi liikunta, kävely, ulkoilu ja toki siis lihaskunnon ylläpito olisi myös tärkeää, mutta jos tekee jotain halkoja tai jotain muuta semmoista monipuolista hommaa tuolla pihalla, kantaa multasäkkejä tai mitäs nyt voisi olla, en tiedä, muuta vettä saunalle tai jotain, niin eihän sit tarvitsisi edes niinku kuntosalille mennä, jos se ei ole oma suosikkilaji. Vaan voi tehdä kaikkea muutakin. Joko hyötyliikuntaa tai sitten jotain kehonpainojuttuja tai muuta. Sitten mä muistan, mulla oli kerran semmoinen työkaveri ja se oli hän oli myös jäämässä kohta eläkkeelle, niin oli niinkö aina reipas tekemään ja oli sit käynyt jossain lääkärin tarkastuksessa, oliko nyt työterveyshuollon joku tarkastus ja oli sit oikein kysynyt, että pitäisikö mulla niinku käydä kuntosalilla, että kun aina puhutaan siitä lihaskunnan tärkeydestä. Niin en mä tiedä, oliko ne tehnyt jotain näitä lihasmittauksia. Kehon koostumusmittaus ehkä paremminkin. Niin olivat todenneet, että ei tarvi. Että hänkin tosiaan puuhaili varmaan kotonakin paljon kaikenlaista ja justiin puutarhanhoitoa ja kaikkea. Asuu maalla omakotitalossa, niin olikohan niillä vesistö lähellä, että en muista sitä, mutta kuitenkin, että monenlaista puuhaa teki, niin oli hyvässä lihaskunnossa sitten myöskin hän. Niin. Mäkin on nyt sitten yrittänyt aina. Kaikki hommat meillä jää kesken. Kyllä, mutta olen mä yrittänyt kuitenkin vähän tsemppailla ja tehdä illallakin jotain ja muuta, mutta jotenkin on vähän väsyttänytkin. Laitetaan lisää helmiä.
Mut joo, siis muuten on sen kahvin jo niin nyt heittänyt pois. Mut sit jos on tosiaan sitä pulloa, niin kyllä mä sitten mielelläni otan kahvit. Ja kun se tuntui tuossa kesällä niin kamalan vaikea, ja viime keväänä, miten se tuntui, niin tosi kamalan vaikealta niinkö lopettaa sitä kahvia. Ei se kauhea ajatuskin. Että iltaisin kun ajattelin, että nyt alan nukkumaan ja en saakaan sitä aamukahvia, niin se tuntui niinku ihan hirveältä ajatukselta. Mut sitten yksi päivä se oli kiva, että joo, no en mä oikeastaan tarvitse. Niin mä oon nyt keitellyt hyvin joskus harvoin niin itelle täällä päivällä kahvit ja iltaisinhan mä en oo juonut koskaan. Sitten menee ne yöunet. Onkohan muuten täysikuu tulossa? Näkyy kyllä niin kivoja unia taas koko yö, että eipä ihme, jos ei aamulla ollut oikein rentoutunut väsynyt. Siis, levähtänyt olo, kun näin jopa semmoista unta, missä poliisi pysäytti kaikki autot, siis joku perusratsia. Ja mä huomaan, että ei vitsi, mä istun väärällä puolella, vänkärin puolella, että mitähän tuo poliisi sanoo, kun eihän mä voi ajaa. Tai jotenkin, että miten mä niinku ajan tätä autoa. Ja sitten siinä oli paljon autoja oottelemassa ja mä nousin seisomaan ja siellä oli joku ihminen sitten kanssa ja minä muistaakseni aloin sille selittää, että itse mä istuin väärällä puolen tuossa autossa. Ja sitten mä sille sanoin, että mutta kun tää on mun unta, niin mä voin niinku tehdä tämmöisiäkin asioita. Että mä siinä unessa tajusin, että mä oon unessa. Mut joo, en tainnut saada sakkoja, kun en koskaan ehtinyt sinne poliisin juttusille, kun niillä oli siinä ruuhkaa. Oi, nyt meni vielä. Mutta yleensä kun alkaa unet villiintymään, niin se on merkki siitä, että on tulossa täysikuu, mutta nyt oli vasta eka yö. En nyt tosiaan yhtään tiedä, milloin on seuraava täysikuu. Eikö se aika vasta ollut? Niin voi olla, että se ei nyt kuitenkaan ole vielä tulossa. Uskon näin, että se ei vielä ole tulossa. Eikö se, oliko alkukuu? Hetkonen, en nyt muista. Ja kun nyt on ollut tai siis pilvessä taivas tai en ole siis nähnyt kuuta, niin ei katse vielä voi olla täysikuu, jos kun ei kai nyt koko ajan ollut pilvessä. En minä tiedä. Enkä ole kovin myöhään illalla ollut ulkonakaan. Meillä ostettiin tossa joku aika sitten semmoiset aurinkokennovalot. Semmoiset maahan upotettavat. Niin ne syttyy aika myöhään. Kai. Niin mä oon aina ehtinyt ihailla niitä vaan sen verran, että oon huomannut, kun on ollut tyljysängyssä, että ai nyt nuo palaa. Sitten mä oon käynyt kattoo niitä. Ja noin 3 sekuntia ja mennyt sitten takaisin sisälle. Että ei tuu iltaisin hengailtua tuolla ulkona. Mutta tässähän illat pimenee ja valot syttyy jo aikaisemmin. Ja sitten kun tulee talvi, niin noin pitää ottaa pois, kun ne jää muuten sinne lumen alle piiloon ja menevät varmaankin rikki. Mutta nyt syksyllä ne ilahduttaa. Ketä ilahduttaa? Kuka nyt sattuu
Mä taidan nyt tän homman tässä tauottaa. On niitä erilaisia tauotussysteemejä, että joko tuntitöitä ja 10 minuuttia taukoa tai puoli tuntia 5 minuuttia, menikö se silloin? Niin mä oon nyt tässä puoli tuntia istunut, niin nyt mä voin pitää mun kahvitauon ja sit mä lähden tänne verstaalle. Siinä se valmistuu pikkuhiljaa. Puoli tuntia ja sain ton verran tehty. Hei, kiva kun olit siellä seurana ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!